Eli nyt on taimet siinä vaiheessa, että on aika koulia ne, eli istuttaa ne erikseen. Täällä on mulla tomaatin taimia ja näihin on tullut sirkkalehden lisäksi tämmöinen varsinainen kasvulehti, eli tämä kertoo jo se, että nämä on riittävän isoja koulittavaksi. Liian aikaisin ei kannata koulia, koska sitten ne tahtoo juroa ja kärsiä, vaan ne täytyy olla riittävän isoja. Eli nämä taimet on nyt esikostutettu, eli kasteltu hyvin. Tässä vaiheessa, kun taimet on, nämä voidaan kastelukannulla ja hyvin kastella. Sitten kun koulitaan taimia, niin riippuu siitä, mitä taimia koulutaan. Eli tomaatti tarvii pikkasen vähän korkeamman kasvualusta ja siihen nämä litran maitotyrkit on erittäin hyviä. Olen jo etukäteen leikannut nurkat täältä auki. Lisäksi olen merkannut lajikkeen, mitä tässä on. Eli minulla on Tanskan vientiä ja sitten tämmöinen Headbreakers tomaatti myös. Täällä on minulla taimikylvömultaa esikostutettuna sopivan kosteeksi. Laitan vähän ensin tänne ruukun pohjalle tätä multaa jonkun verran kevyesti vähän painan tuohon ja sillä tavalla, että siihen pystyy sitten sen taimen hyvin laittamaan. Nyt en hyvin voimakkaasti tätä paina. Nyt käytän apuvälineenä, nyt otan melkein nämä hanskat pois, että on helpompi tehdä. Eli tässä on Tanskan vienti tomaattilajike. Ja varovasti työnnän kertakäyttölusikan varren tuohon ja irrotan useamman taimen kerralla. Ja nostan tuohon erille ja sitten yritän varovasti sillä tavalla, että nämä ei sitten katkeile tai murru. Nämä on vähän liian, olisi jo vähän aikaisempaankin voinut olla liikkeellä. Ja käytän tätä kertakäyttölusikan vartta. Ja niin, että tällä painan tuon kolosen ja sitten otan tämän taimen varovasti ja myös tätä apuna käyttäen vähän painan sen tuonne syvemmälle. Eli tomaatti on varsinkin sellainen, mikä on hyvä istuttaa vähän syvempään, koska se kasvattaa jälkijuuria siihen varten. Yleensäkin taimet voidaan istuttaa. Samalla paineen nyt vähän tiivisten täältä ympäriltä ja taimenkin ympäriltä. Tää on hyvä jättää semmoista pientä kastelusyvennystä myös kun taimia kastellaan. Ja nyt tätä voi kastella tässä kastelukannulla. Siinä on yksi Tanskan vienti sitten valmiiksi sitten kasvatukseen sitten ja paljon valoa ja tarvitsee sitten tässä kasvatusvaiheessa ja vähän myöhemmin niitä ravinteita. On hyvä muistaa, että kaikki kasvit suinkaan ei eritellä yksittäin. Esimerkiksi basilika on sellainen, mitä istutaan 2-4 kappaleen ryppäinä. Eli se kasvaa tämmöisenä pensasmaisena edellä, mutta kasvit koulitaan nimenomaan sen takia, että niillä on riittävästi kasvutilaa, ne saa riittävästi ravinteita. Ja tomaattiakin voi jopa joutua, sit jos ei kerralla istuta vähän isompaa, niin sitten koulimaan vielä uudelleen, koska on kuitenkin niin pitkä se kasvuaika.